Lemmings! Lemmings! Ei vittu, väärä suunta. Mistä mennä nopeammin? Vittu. Mistä hyppää? Ei, mistä hyppää? Hyppää poika. Ei! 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 Mitä vittua? Sulla oli joku vittu. Ei vittu. Näetkö mikä ton äijän nimi on? Kato vittu. Captain Molo. Mitä sä? Tiedätkö mikä on molo englanniksi? Tiedätkö? Onks sun mitään hajuu? No englanninkielisestä sanasta mulla ei kyllä mitään hajuu. Arvike se on? Se on molo. Ei vittu molo. Brief. Pop. Bang. No pentele. Vittua se Kunnon. Vittu DPS. Captain Molo perästä päivän vittu. Vittu mä mollatan sut saatana suohon. Molo pistää vittu. Tohon sun täydellä voimalla. Taktikointiin vittu. No ei vittu ammuin oman saatana. Ei mitä vittu. Mitä helvettiä saatana. Vittu selvis hengis vittu. Nyt Captain Molo saa kärsiä, voin kertoa. Nyt saa vittu sellaista vittu. Vittu joku sellainen vitun raaka ase, että saatanan perkele. Vittu. Tää on ihan vitun perässä. Ei vittu. Mä hyppäsin tosta alas, niin vittu otti damagea ja minä vaihdan vuoden. Se siitä. Ei saatana, kato nyt kuolee vittu. Ei vittu ei saa. Spessie. Spessie. Joo. Patoom, vittu. Ei, et tuu tänne vittu. Sä teet muhunkin damagea vittu. Siitä sait. Mene helvetti. Bye bye. Patoom. Kato ei tehnyt yhtään Ei damagea tehnyt. vittu. Ai perkele. Se oli ensimmäinen tappo. First kill. Eikö vittu oot sä mut tappanut Cruisea kerran? Varmaan. Olen melko varma, että häviän tämän pelin. Jos voitan, juhlin. Tie jotain. Mulla on viinat loppumaan aika lisää. Hae lisää viinaa. Niin, mä oon saanut sulta yhden vörmin, koska sä teit suicide bomberi. Tossa on hyvä ase. Oh crap. Täällä kuolee jengi. Ah crap. Täällä kuolee jengi. Tuota vähän etäisyyttä. Sit se on tähtäys. Hienovarainen. Sit se on vitullinen heitto. Katoi vittu. 2 milliä meikä näin just. Miksei se vittu oo siellä paloalla? Mitä helvettiä? Ihan perseestä. Ei, minä kuolenkin itse. Tämä on perseestä. Mitä saatanaa? Tämän takia minun nimeni on lentävä sirkkeli. Kevin Bacon now in movie theaters. Ei vittu, mä oon täällä. Mitä vittu? Ei jumalauta. Ei vittu. Mitä helvettiä? Ui! Ja sit itteen damage. Joo. Vittu mitä paskaa. Siitä sait. Yes! Saan kysyä, miksi sä vedit nuo sun äijät tollaseen kasaan? Sitä mä en tiedä. Mut sillä tuskin on väliä, koska toisella on aika paljon helttiä. No en mä sanos. Niin, tietty jos sä käyttää petrol bombbia, niin... No! Don't do it, man! Ei, mitä vittu? Ei jumalauta, se meni ihan päin helvettiä. Vittu se teki tällaisen kuopan tohon eikä levinnyt yhtään tonne. Mitä vittua? Iso. Tää on ihan kusetus vittu. Fantastic! Mitä sä teet? Vittu mä tiedän. Vittu mitä helvettiä? Ei jumala. Vittu. Sä mokasit niin pahasti, Mitä että se tuli ripleinä. Vittu oli ihan perse. Yay, I win! Mitä vittua? Ei jumalauta. Ei vittu
Vittu perseestä, saatana. Vittu mä lähden saatana takas, vittu. Vittu mä lähden himaan tästä, vittu saatana. That was Worms Armageddon. Vittu mitä Mention paskaa, perkele.